Eikö siis heti kun mä löysin tämän mun laukun, mä olin silleen, anna jotain musiikkia, anna mä katon, mitä siellä on. Taas lisää. Nyt tulee tällainen hidas kohta, nyt täytyy tunnelmalisoida. Täytyy löytää se syvin. Te ootte huippuja. Voin rakastan tunnelmaa, odota. Ouch. Loistavaa. Lisää loistavuutta. Magnificent! Oikeesti mä olin niin hurmoksessa siellä tatskamestässä. Mä ajattelin, että mä voisin ottaa tällaisen tatskamerkki, mikä kiinalainen merkki, mikä tarkoittaa magnificent. Magnificent! Kyllä. Ai vitsi, siis mulla on oikeesti mahtavia tunnesensaatioita tänään. Siis se ei ole tästä ollut, että mä voin luopua sen todistuksen merkiksi. Mut siis mulla on ollut ihan vitu hyvin, tiedätkö, hetkiä tänään. Niinku yksikin hetki, tiedätkö, hetki, mitä ei pidä, tiedätkö, siihen ei pidä panostaa, ei pidä ajatella, ei pidä tiedostaa. Se ei ole mitään, mitä sä oot suunnitellut. Mut niinku yksi hetki, että mä näen, tiedät sä, kalliolla, mä oon Fiona ja Mitsunkaan. Heinät liikkuu ja tälleen ja mä sain tupakan, mä aloin polttaa sitä. Ja mä ajattelin vaan, oi niin, sijoittu siitä. Mut kuitenkin siis mä et sit tupakastakaan, se voi olla niinku toissijaista. Mut kuitenkin mä poltin sitä tupakkaa, mä ajattelin vaan, että vittu, että mä oon, tiedätkö, onnellinen. Ja sit me puhuttiin Joonan kanssa ja Mitsunkaan. Tosi onnellinen. Me oltiin Seurasaaressa, mun piti mennä uimaan. Me oltiin 10 aikaa siellä. Mä olin, nyt mä menen uimaan viimeisen kerran. Siellä on vitu kylmä. Mut sitten mä makasin siellä rantahiekassa, koska siellä tuuli eikä maistunut aurinko. Ihanaa. Mä katsoin, kun se on niin ihanan lämmin ja vihreä se meri. Mut silti oli kylmä. Ja sit siellä on 2 sellaista tummaihoista pikkulasta, jotka pomppii siellä vedessä. Ja se ai! Et niin tiedät, ei tiedä, että onko se kiva vai onko siellä niin, onko se hirveä. Niin. Se oli ihan loistavaa. Mut just mä tarkoitan niinku, että mä en halua tiedä, koska mä oon duunannut silleen niinku jo aikoi, että mä oon tiedä, että se verran menneeseen ollut vaan tällä niinku, Mä näen hiiret, ne tulee sieltä. kuuntele, että tää on jatkuvassa. Niin kuitenkin. Ei kun vittu, ei sovi tää tunnelmaa, tää nykyiseen tunnelmaan. Mut tiedätkö, että vertaa nyt vakavoidutaan. Et vertaa menneeseen. Jopa tiedätkö silleen niinku, no siis tää kaikki Carpe Diem sun muut on ihan paskaa, mut kuitenkin silleen niinku, totuushan on se, että jos sä et olla onnellinen, niin ei pidä tiedätkö vertaa menneeseen. Ja se on ainoa, mitä mä oon tehnyt viime aikoina. Et mä oon vaan se, että no viime kesänä ja silloin täällä ja tolla. Niin, tässä on vaan siinä hetkessä. Niin, ja plus se, että viime taas se Carpe Diem. Mikä on siis täyttä paskaa, mutta se on koska mä oon oikeesti silleen miettinyt silleen niinku, että nyt ensi viikonloppuun tuolla oli ihan vitun siistiä, että mennään tekemään sitä ja tätä sun ja sit mä niinku huomasin siellä heinikossa polttamassa röökiä, että niinku, en mä tarvii mitään, tiedätkö, että kaikki se tiedät suunnitelmaa, kaikki toi pilaa sen. Se mä teen kaikki tää suunnitelmaa. Pitäis tulla spontaanisti. spontaanisti. Ja siis tuli niin spontaanisti. Ja mä olin siinä